Me tultiin liian myöhään. Miksi se piti alkaa leikkiä jotain sankaria? Miksi et säkään estänyt sitä lähtemästä? Jos aikuinen mies haluaa mennä tapattamaan itsensä, niin minkäs mä sille mahdan? No meinaatteko te jäädä siihen nyyhkyttää vai? Sebastianin vainoaja olisi täällä suunnassa. Älä herra Jumala ammu! Mitä helvettiä te täällä teette? Me tultiin hakemaan sut pois. Sulla ei ole tänne mitään asiaa. Sä menit sit juorua niinkö? En mä voinut jättää sua pulaa. Nyt te lähdette himaan täältä. Mä hoidan tän jutun nyt. Sä et vaaranna itseäsi. Sulla on perhe. Just sen takia tää homma pitää hoitaa pois päiväjärjestyksestä nyt. Mitä? Tekö haluatte jatkaa sen psykopatin sätkynukkeena, niinkö? Näin me päästään kaikki vaan hengestämme. Eikä se kuule nisti meidät lopulta kaikki. Yhdessä tai erikseen. Nyt olisi hyvä mais päästä siitä eroon lopullisesti. Mikä sun suunnitelma on? Helena! Kuunnellaan Sebastiania. Tuolla on pari tyyppiä naamarit päässä. Mä voin hyvin ampua ne täältä. Sen jälkeen etitään se hullu. Naamarit. Nämähän on sidottu. Mitä helvettiä? Mihin se menee? Hei, se voi olla ansa. Herra Jumala! Sergei. Oltiin matkalla junasta himaan, kun joku kolkas meidät. Missä helvetissä me ollaan? Hei, kertokaa nyt joku, että mitä täällä tapahtuu. Mä selitän myöhemmin. Nyt meidän täytyy päästä pois täältä. Eipäs pidetä kiirettä. Sinä. No minä. Korpin poika. Ja nyt mä saan kostoni mun äitin murhasta. Laittakaas tänne vaan. Te ette niitä enää tarvii. Mä arvasin, että sun mukaan ottamisessa oli jotain mätää. Olisi vaan pitänyt luottaa vaistoihin. Älä kuule selitä. Vai vaistoihin? Te olitte kuulkaa kaikki sekaisin kuin kissat pesukoneessa. Kaikki olitte. Mä asuin saman katon alla teidän kanssa ja jätin vinkkejä ja jätin viestejä. Teistä ei kukaan tajunnut yhtään mitään pitkään aikaa. Siis säkö siellä kummittelit? Buhuu. Peppi on tehnyt sulle mitään päästä edes sen menemään. Ootas. Mietitääs. En päästä. Kato, kun musta on aika nastaa se, että ympärillä on hyvännäköisiä nuoria daameja silloin, kun mä pistän show pystyyn. Sä et muuten tuu selviä tästä. Isoja sanoja tulevalta vainajalta. Laskea se! Sä et muuten pysty mua ampumaan. Voit olla varma siitä, että uskallan. Annapa tulla.
Hups! Mä aivan unohdin sanoa, että mä viilasin tosiaan tosta aseesta iskurin pois ennen kuin mä annoin sen sun pojalles. Ei siitä ole muuta kuin lyömäaseeksi. Vähän tähän tyyliin. Teinä en yrittäisi samaa. Taitaa olla vähän turhaa sitoa teidän mammaa. Mä niittasin sitä sen verran kovaa, että se ei muuten takulla enää tosta nouse. Miltä se tuntuu katsella, kun oma äiti tekee kuolemaa? Tai minähän tiedän. Ei tunnu kovin kivalta. Kun mä tästä pääsen irti. Mutta kun sä et pääse siitä irti. Ainoa minne sä pääset on vaihtaa hiippakultaa hellun perässä. Mitä sä tarkoitat? Täällä on aika mukava määrä räjähteitä. Ja kohta täällä paukkuu niin, että korvat soi. Tosin se taitaa olla teidän ongelmista just nyt aika lailla pienin. Päästä meidät pois! Ei mitään täällä räjäytä ennen kuin työmiehet on tarkistanut paikan. Aivan totta. On muuten ihan totta. Yläkerta. Kuuleeko yläkerta? Täällä alakerta. Oltais valmiita räjäyttää. Kuitti. Et sä voi tappaa meitä! Eikö sulla ole yhtään sydäntä? Tätä sakkia kohtaan. Ei pätkääkään. Mä oon odottanut tätä niin kauan. Ja nyt te ootte siinä. Tää on mahtava fiilis. Jos sä tajuat, että tää ei oo enää mitään leikkiä. Leikkiä. Teidän piinaamisenne ei ollut missään vaiheessa leikkiä, se kävi ihan täysin työstä. Mutta sanoisin, että loppu hyvin, kaikki hyvin. Ei oo niin kiltti. On niin kiltti, kun sä et on nyt oikein ymmärtänyt, kun mä nimenomaan en ole kiltti. Mun on pakko kysyä teiltä muuten, että mikä mun jännistä oli kaikkein paras? Musta oli aika nerokasta se, että mä rakensin se salahuoneen ja kyttäsin teitä. Ja se kyllä oli aika helpottavaa se. Te rahastitte multasäkkiä ympäriinsä. Kuvittelit, että se on ruumis. Yritti kätkeä sen. Tai se, kun mä muka ajoin sun yli. Tiedätkö, mä olisin osunut, jos mä olisin vaan halunnut. Mutta täytyy myöntää, että ensimmäisen kerran te pelästyitte ihan tosissanne. Silloin, kun mä ammuin teidän naapurin. Helvetin psykopaatti. Anteeksi. Kato, kun mun piti ampua teidän seppokulta. Äiti olisi musta niin ylpeä. Jos se eläisi. Se oli vahinko. Skorppi ei olisi hyökännyt meidän kimppuun, niin se olisi yhä elossa. Eikös pikkuvaimo tiennytkään, mitä ukko on puuhailu vapaa-aikansa sun selän takana? Daamit, mitäs te muuten ootte mieltä siitä, että näiden veljesten takia te saatte kohtalaisen tajunnan räjäyttävän lähdön? Sä jäät vielä kiinni tästä. Tää on vaan onnettomuus. Te olitte vaan väärässä paikassa väärään aikaan. Harmi. Se olisi lähtö lähellä. Suosittelen pikaisia jäähyväisiä. Enää muutama minuutti ja sen jälkeen tää paikka on pelkkää tomua. Niin kuin tekin. Sä et voi tehdä tätä. Päästä nyt jumalauta meidät! Anna edes Pepin mennä! Mä lupaan, että mä en kerro susta kenellekään. Antaisit edes mun lapsen elää. Olispahan yksi kuula ainakin vähemmän. Tiedätkö, kun mulla ei ole teidän pesuetta kohtaan pätkääkään myötätuntoa. Tämä keskustelu oli tässä lennokasta jatkoa.
kiitos sä oot hengissä. Voi yksi isku kaada. En olisi ikinä uskonut, että musta on näin ihanaa nähdä sut. Nopeasti nyt tää paikka räjähtää just. Rauhoitu nyt. Älä saa teitä irti. Äkkiä nyt! No niin, nyt lähdetään. Auttakaa! Älkää jättäkää mua tänne! Kehtaatkin vielä anella armo. Nyt on kiire, nyt mennään! Ei me voida jättää toista kuolemaan. Mut se ei oo aikaa tällaiseen! Mä lupaan! Mä annan anteeksi sen, mitä sä teit mun äitilleni! Mä lupaan sen! Auta pois! Älä kuuntele sitä! Mä en oo samanlainen hirviö kuin Heiskanen. Älä tulla nyt! Helena! Nyt mennään. Te ette voi jättää mua tänne! Auttakaa! Jumalauta! Mä kastan teille! Mä vannon! Me selvittiin. Sitten ei enää mitään hätää. Me oltais mutsi ehitty jää auttaa sitä. Nyt se on ohi.